No niin, morjes vaan ja tervetuloa tähän ensimmäisen videon pariin. Tosiaan muutama muistutus, että kattokaa tätä matto. Mun se on nyt maton päällä, mutta se voi olla, että se toimii paremmin, että se ei on suoraan lattialla. Ja toinen, että teillä olisi pallo silmaa. Ja jos teillä vaan kotot löytyy, niin tämmönen 4K pallo. Mulla ei ole sukkia sen takia, että mä pystyn itse pallitsemaan pallo paremmin. Saat ihan itse kokeilla, meneekö se sulla paremmin sukilla vai ilman. Mutta kokeilemalla vaan tiedät. Ja sitten se, että nyt kun me lähdetään näitä tekemään, tässä on muutama eri aina, niin tee rauhassa. Ei ole nopeuskilpailu. Tässä on tarkoitus, että sä opit hallitsemaan niitä sun jalkojas. Ja jos sä teet liian nopeasti se pallo koko ajan karkaa, niin silloin me päästä siihen lopputulokseen. Eli ihan rauhassa. Tuut huomaa, että mullakin luultavasti se tässä seuraava 10 minuutin aikaa voi karata muutaman kerran se pallo. Mut hyvä, lähdetään ihan ensin oikealle jalalle, tuodaan pallo tänne ykkösellä, tukijalka taakse ja sitten lähdetään vetämään vitonen, ykkönen, vitonen, ykkönen. Pistetään tuossa vähän taustamusaa päälle vielä, niin ei tarvitse mitään hiljaisuudessa olla. Eli 5, 1, 5, 1. Ja tätä toistetaan ihan rauhaksi. Ihan rauhaksi mennään. Ei oo mitkään kiire. Sitten jos susta tuntuu, että on ihan järjettömän tylsää ja koko ajan pysyy se rata tossa, niin sit sä voit nostaa vähän vauhtia siihen. Niin kun huomaa, että se rupeaa lähteä minne lähtee eteenpäin. Ja sit kun vielä päästä pelaamaan, niin sieltä tietty mennä vauhdikkaasti. Nyt vaan koitetaan saada niitä jalkoja, että ne pitää niin kunnolla käyttää. Ja jos se tässä välissä on jo karannut pari kertaa ja mitään haittaa, sit vaan haet sen ja jatkat samalla tavalla. Tuolla on menty jonkun matkaa, niin voit lähteä vielä kokeilemaan sitä, jos se on varsinkin jos se on helppoa, niin tosta vaan eteen, taakse. Ja ota samalla vasemmalla jalalla pari hyppyä. Saat venytetty jalkaa seuraavalla. Hyvä. Painata jalkaa. Eli vasemmalla jalalla mennäänkin ykkönen ja kolmonen. Sama juttu. Rauhas. Lähdetään liikkeelle. Eikä ne tarvitse päästä aina tänne numeroon saakka. Voisi olla tossa välissä. Tulee se liike, mitä me ajetaan. Monelta vasen jalka voi olla se heikompi jalka. Mut kyllä se siitä, kun sitä vaan käyttää, niin ruppee tottelemaan. Ihan jatketaan hetki. Niin kun näin, niin karkaa se mestarilaji väliin. Sitten vaan jatketaan. Hyvä. Sitten voisi taas kokeilla, jos tuntuu liian helpolta, ottaa pari hyppyä aina mukaan. Huomaa, että ei oo meikäläisenkään vahvia jalkoja. Hyvä. Jes, sit vaihdetaan. Lähdetään liikkeelle täältä 2 ja 3 välistä. Käytetään ensin vaan oikeat jalkaa. Ulkosyrjä vielä tänne. Sisäsyrjä tökkää takaisin. Ja tässä varsinkin ihan rauhakseen liike alkuun. Jos koittaa kiirehtiä, niin se karkaa joko tonne tai sitten se lähtee kovaa tonne. Ulko vielä. Sisällä. Ja sama juttu tässäkin, että ei ole tarkoitus, että se menee tasan tuossa keskellä lämpisti koko ajan viivasta viivaa. Se voi mennä vaikka tälleen ja tuosta takaisin. Seuraava kerta meneekin vähän kauemmas. Jes, hetki vielä. Hyvä. Sitten vielä vasen jalka.
Nyt mä tuon sen tänne 5 ja 6 väliin. Vasen ulko syrjä vielä sivulle ja vasen sisäsyrjä suoraan kastiin. Ja edelleen mä toivon sitä rauhallisuutta. Sitten kun on tehnyt tämän videon, sanotaan 10. kertaa, niin sit se alkaa mennä koko ajan nätistyä. Pysyy koko ajan hallussa se pallo. Kyllä sittenkin huomaa, että ei ole enää parhaasta erää oma vasentin jalka. Koko ajan tulee pieni karkuus siihen, mutta ei se mitään. Sitten jatketaan vaan. Jep. Toivottavasti kaikki vielä tässä jaksaa olla mukana. Sitten lähdetään vielä yksi treeni tähän videon loppuun. Mennään taas molempiin suuntiin. Lähdetään ensin liikkeelle. Nyt seuratkaa tää alkutarkkaan. Lähtöasejava. Pallo ykkösellä. Jalat tässä. Vasen jalka. Tökkää kohti 5. Ottaa pallon päällä. Heittää kohti 3. Jalan vaihto. Oikein ottaa päälle. 3 kohti 1. Ja oikein jalka tökkää sen kohti 5. Hyvä. Lähdetään uudelleen. Vasen. Vasen. Oikein. Oikein. Vasen. Oikein. Oikein. Vasen. Oikea jalka tökkää saada vauhtia, vasen heittää sivulle, oikea hakee, tökkää kohti 5. Ja sit kun sit saa jutujoista kiinni, lähtee nätisti pyörimään. Voidaan ottaa vielä yksi treeni numeroiden, kun vasen jalka lähettää 5, 3, 1, 5, 5, 3, 1, 5, 5, 3, 1, 5, 5, 3, 1, 5. Vielä mennään hetki. Ja jos tuntuu, että on liian hidas, niin aina voi koittaa laittaa vähän lisää vauhtia siihen. Mitä enemmän meillä on vauhtia, niin kuin huomaatte, niin sen enemmän se pallo tulee virheeksi. Sitten olisi vielä toiseen suuntaan. Sama lähtöasema, pallo keskellä. Mutta nyt lähdetään oikean liikkeelle. Eli oikein vielä 3, sitten 5, vasen hakee 5 ykköselle ja sitten se lähtee pyörimään. Eli oikein 3, 5, jalan vaihto, 5, 1, 3. Pikku tökkäys tuonne. Pyörimään. Voidaan lähteä uusi alku vielä. Eli oikea jalka tökkää kohti 3, jalka päälle. Oikea jalka vielä kohti 5. Vaihto vasen jalka päälle. Vasen jalka heittää kohti 1 ja tökkää sitten takaisin kohti 3. Ja oikea jalka päälle. Oikea jalka 5, 1, 3, 5, 1, 3. Nyt sitä yhtäkkiä huomaakin, että se kivasti lähtee siinä rullailemaan. Sitten tästä meidän taustalla takaa pois. Ja sitten tosiaan jos tuntuu, että on liian hidas vauhti, niin sit vaan lisää vauhtia siihen. Mut sit vaan, niin kuin äskenkin mulla karkas se pallo, niin siinä vaan voi helposti käydä se, että
Sitten tulee niitä pieniä ajatteluvirheitä ja pallo karkaa, mutta ei saa lannistus. Sen kun muistaa, että kun tätä vaan tekee, niin kyllä se rupeaa pysymään kuulkaa alussa. Joka kerta menee aina paremmin. Ja sitten jos jaksat tehdä pari kertaa videon putkeen, niin sit sä huomaat jo siinä ensimmäisen ja toisen kerran ero. Mut hei, kiitos tästä. Toivottavasti oli onnistunut reissu, jos se on onnistunut reissu, niin uudestaan vaan. Ja sitten pari viikon päästä seuraava video. Kiitos.